Me ollaan nyt täällä tarinateltassa ja meillä on täällä nyt Kai Möller. Minkälainen tarina sulla oli, mistä kerroit? Semmoinen tarina, että yritettiin Kittilään ja jouduttiin kolariin. Hyvin avartava kokemus. Kuulin jo pienen osan tästä sun tarinasta ja siinä oli ollut sitten joku paloautokohta. Mä en mahtunut niinku mukamas sinne paloautoon, mutta sitten laitettiin laatikkoon, missä oli letkuja. Laatikko, jossa oli letkuja. Mitä, oliko tässä joku käynyt vielä tämmöinen juttu, että ambulanssimiehet oli varastanut sulta rahat ja... Ne niin kuin putsas haavan ja lompakon, joo. Me ollaan todettu, että sä oot virtuosimainen tarinankertoja. Hyödynnätkö sä jotenkin tätä tarinankertomista esimerkiksi sun työssä tai muuten? En oo kyllä töissä päässyt sitä varsinaisesti hyödyntämään, mutta mä koetan kyllä aina tarpeen tulla, jos tuntuu, että on ihmisten kanssa ja on jotenkin tunnelma vähän hiljainen, niin valita sitten siihen sopivan tarinan. Niitä on kertynyt aika hirveän paljon. Mä en sanoisi, että mä oon tapaturma altis, mutta mä oon aika seikkailu altis. Lähinnä sen takia, että mä aina toivon niitä, mutta mun toiveeni on hyvin jäsentelemätön, niin se saattaa ilmentyä semmoisissa muodoissa, että välttämättä siinä seikkailun tiimellyksessä se ei olekaan niin kivaa, mutta aina sieltä on kotiin päästy. Miten sä lähit tähän mukaan, tähän projektiin? Mä olin Karhupuistossa jäässä yhden friendin kämpän remppaa ja se lähti siitä hankinnoille ja mä katsoin, että tuolla on joku helluntalaisten teltta, että niillähän on siellä kahvia ja kaikkea. Että minäpäs käyn kahvittelemassa ja sitten mä sanottiin, että ei sitä kahvia nyt noin vaan juo, että pitäisi joku tarina kertoa. Ja sitten mä kerroin niin pitkän tarinan, että sai vielä santsikupinkin päälle. Valkokankalta se oli hauska katsoa. Kyllä sillä nyt jo pystyy nauramaan. Ja sulla on aivan loistava kieli sinä, joka oli viimeinen. Aivan mahtava oli. Varmaan kaikki maailman äidinkielen opettajat voisivat ottaa sinut ihan konsultiksi. Se oli hieno juttu. Maailmassa on hirveästi valheita, mutta nämä kaikki tarinat on totta.